Moro, mä oon Passin Mikko Kauhavalta. Meillä on kivijalkamyymälä tässä Kauhavalla ollut yli 30 vuotta ja sen lisäksi meillä on Lapualla myymälä. Ja verkkokauppaa ollaan pidetty 2000-luvun alusta asti. No joo, me ollaan itse asiassa tehty digimarkkinointia jo usean vuoden ajankin jo ennen Aihiota ja aika isollakin panostuksella, mutta jonkin verran rupesi tallaamaan niin kuin markkinointi paikallaan ja haluttiin vähän uutta virtaa ja näkemystä siihen. Aihio valikoitu kumppaniksi oikeastaan vähän sattuman kautta, että kaverin kanssa, joka tunsi yrityksen, niin oli puhetta meidän tilanteesta ja vähän siinä innostunkin aiheesta, mutta se unohtui ja kaveri taisi varmaan sitten Aihiolle asiasta vinkata ja Oskari soitteli sitten meille päin, että käytäisikö vähän palaveria ja aika pian sitten sovittiinkin tärskyt ja tehtiin vähän suunnitelmaa ja aika pian lähdettiin siitä sitten tekemään yhteistyötä, että sillä tiellä ollaan edelleen. No joo, hommahan lähti aika rytinällä käyntiin sitten, pidettiin ensimmäinen palaveri, missä käytiin vähän meidän tilannetta läpi ja missä ollaan menossa ja mitä on tähän asti tehty ja suunniteltiin eteenpäin steppejä, mitä Facebookin ja Googlen osalta lähdetään markkinoimaan ja otettiin mukaan sitten myös hakusana optimointi, mitä me ei olla ennen tehty ollenkaan ja se on ollut aika hurjaa vauhtia, mitä siinä ollaan menty eteenpäin sitten kun ollaan käytännössä nollista lähdetty liikenteeseen. Aihio on yksi meidän tärkeimpiä kumppaneita verkkokaupan myynnin kehittämisessä, että ilman niitä kyllä jurrat taas paikalla aika paljon, että se on mukana meillä niin markkinoinnin kuin myös sähköpostin kehittämisessä ja tekemisessä, että ollaan lähdetty aika laajalla skaalalla sitten liikenteeseen heti alusta pitäen. No joo, ensimmäinen vuosi on oikeastaan yhteistyötä tehty aika lailla tarkalleen ja aika mielenkiintoisissakin maailmantilanteessa, että jos kauppaa meinaa tehdä, niin siihen pitää kyllä panostaa ja tehdä töitä sen eteen ja siihen nähden niin ollaan viime vuoden myyntiin verrattuna aika lailla samoissa lukemissa, niin täytyy olla tyytyväinen tilanteeseen tällä hetkellä. Eli yhteistyö on ollut kyllä aika helppoa, niin kuin nyt pohjalaisten yrityksen kanssa ylipäätänsä on, että on helppo lähestyä ja voi laittaa viestiä illallakin ja aika usein saa vielä saman tien vastauksenkin asioihin, jos on joku akuutti tilanne päällä. Mitä pidän tärkeänä, niin on nuo säännölliset kuukausipalaverit, missä käydään läpi, mitä ollaan tehty ja mitkä on tulokset ja mitä ruvetaan tekemään seuraavassa kuussa. Eli koko ajan ollaan niin kuin kartalla mitä tapahtuu ja tietysti kun iso euromäärä, mitä käytetään markkinointiin kuukausittain, niin se on aika kiva tietää, että mitä tulosta se on saanut aikaa vai onko saanut aikaan. Ne palaverit on mun mielestä tosi tärkeä yhteistyömuoto, mitä me pidetään jatkuvasti. No joo, eli reippaa vuoden kokemus nyt Aihion tiimistä ja täytyy sanoa, että ei voi muuta kuin suositella näitä markkinoinnin ammattilaisia Pohjanmaalta, jos tarvit jotakin helppiä, niin ei muuta kuin ota yhteyttä.